Erittäin hyvää päivää just sulle ja tervetuloa uuden haastevideon pariin. Nyt siitä olisi vuorossa Älä katso pois haaste osa 4, korkeat paikat edition. Eli tässä videolla on ainakin tosi paljon korkeisiin paikkoon liittyviä tavallaan pelottavia klippejä. Toki riippuu katsojasta, onko se niinku pelottavia oikeasti vai ei. Mutta jos sulla on korkean paikan kammo, niin sitten tämä video voi olla kyllä kieltämättä aika paha. No mut hei, joka tapauksessa mä saan tässä huijata taas yhdellä tavalla, elikkä mä saan pistää paussia ja katsoa kameraan, mutta mun pitää katsoa se tietty klippi kuitenkin loppuun asti. Tää on niinku se mun poikkeuslupa. Ja hei, jos sinä siinä onnistut tässä haasteessa, pistää videon myös tykkäys sen merkiksi ja tilaa ihmeessä kanava tosta alta, jos oot vielä uusi täällä, mutta nyt kuitenkin pistetään itse klippi pyörimään tästä. To erase your face, my mind. Awake. Okei. Siis jotta tollasta tekee, täytyy kyllä olla aika hullu. Mä pistän kohta paussin, kun vaan saan pistää. Noi. Siis varsinkin toi kolmas klippi tossa. Ei herra jestas. Mun on pakko kysyä, kuka oikeesti menee kävelemään tollaselle? Et joo, onhan toi varmaan siisti kokemus, jos ei tipu. Ja jos tippuu, no sit se kokemus jää aika lyhyeksi. Siitä sitten alas vaan. Toi olisi jopa ihan siistiä. Pitäis vaan ekana tsekata, ettei ole mitään kiviä alla, mihin voisi osua pää tai ylipäätänsä kroppa. Tää ei oo... Piti sanoa, toi ei oo niin paha, mutta... Sit taas mennään ekstriimi. Hei, come on. Eikö se riitä, että tuolla kävelis? Hyp! Älä herranjesta. Sit se asiassa. Mä oon vissiin ton klipin joskus ennen nähnytkin. Miettikää nyt. Hyppäätte tosta ohi. Mä en nyt halua katsoa kameraa ennen kuin tää klippi on ohi. Mä en saa taas puhua sitä aikaisemmin. Mut siis ihan oikeesti. Tosta uima-altaasta, kun hittaat pikkusenkin ohi. Niin... Ei hyvä. Ei missään nimessä hyvä. Tää sama kaveri jälleen kerran. Onhan toi ihan taitava, mutta... Tollisella laitteellakin, eihän sitä koskaan niinku faktana tiiä, että jos se yhtäkkiä lähteekin menemään itsestään eteenpäin, en tiedä voiko se noin edes käydä, mut jos nyt näin kävis, ja se lähtisikin menemään eteenpäin tuolta katolta alas, niin taas kerran, tossa riskeeraa aika paljon, ja minkä ihmeen takia, et saa yhden kokemuksen elämäänsä. Tässä kyllä pitää olla luottamus tohon kaveriin, joka pitää tossa kiinni, koska jos se ei ole luotettava tyyppi ja päästääkin irti, niin no te tiedätte kyllä mitä käy siinä sitten. Sinnekin oli pakko ottaa kamera mukaan. Joo. Kyllä kaikkea ihmiset vaan tekeekin. No onks tää nyt kovinka paha? Vertaan noihin aikaisempiin, ei tossa ois iso pudotuska. Tai no okei, kohta se ehkä pudotus on korkeampikin. Ei se kyllä vieläkään kovinka korkea ole. Vertaan noihin no joo, nyt lähestytään jo sitä reunaa. No nyt se on jo vähän pahempi. Tohon mä enää ryhtyis kyllä mielellään. Tosin toskin toi kaide on aika paksu kuitenkin. Et eihän tossa ole vaikeeta kävellä sinänsä. Mut kun on se pudotus noin korkea, niin yhtäkkiä se onkin vaikeampaa silleen, tiettäkö. Et jos tossa metrin pudotus vaan alaspäin, niin tossa pysyis tyyliin kaikki kävelemään. No pystyis, mutta siis sit kun se pudotus onkin tyyliin joku 10 tai yli 100 metriä, niin sit alkaakin yhtäkkiä olemaan vaikeuksia mahdollisesti. Hetkinen, onks tää se... Oliko tossa klippejä siitä, onks se Nightscape vai mikä se on, se yksi tubettaja, joka just tekee paljon tollasia kiipeilyvideoita. Mä en oo varma oliks toi se, mut oli tai ei. Silloin kyllä hienoja videoita. Yksi juttu, mikä tässä pistää silmään tai oikeastaan korvaan, on tää taustamusiikki. Kuunnelkaa tätä näin. Niin, mikä mulla tulee tästä mieleen? Vanhat katsojat tietää ainakin, nimittäin tää sama taustamusiikki oli silloin FIFA 17, kun mä päkkäsin Team of the Season Raja Nainggolanin. Ja tähän tulee kohta pieni pätkä siitä, kunhan tää klippi on vaan ohi. Ja ollaan selvitty tästä näin, vaikka näyttää kovinka pahaa edes, mutta kuitenkin. Tsekataan loppuun niin kuin säännöt sanoo, ja sit se klippi pyörimään.
Tää on ehkä se Nightscape, mä en oo sata varma. Sieltä vaihtui musiikki myöskin, nää on kaikki tätä NCS No Copyright Soundin tyyliin klippejä. Okei. Okay. Päättyisikö tää kohta, mä voin kattoo poispäin. Come on. Noin. Niin nyt sitten Rajanain Golan, ole hyvä ja näytä itsesi. Tästä näin lähtee yksi tällainen. Tää on nyt viimeinen. Se on walkout! Se on walkout! Se on walkout! Please, ei Dani Alvesia! Se on Tots! Yes! Yes! Come on! Onks se Belgia? Ei se voi! Ei se voi! Ei se voi! Ei se voi olla Rajanain Golan! Ei se voi olla Rajanain Golan! Ei se voi olla 94 Rajanain Golan! Se on paras Tots, mikä on ikinä tullut! Ei se voi! Ei se voi olla! Mä en tiiä! Mä en tiiä! Mun ääni meni! Se ei voi! Mitä? Mitä? Tää on ihan sairasta! Tää on ihan sairasta! Ei se voi olla Rajanain Golan! Ei se voi olla Rajanain Golan! Ja mikäs nyt on sitten homman nimi? Peruskävelyä. Kattokaa tota pudotusta. Se on niin syvä, että tota ei edes näe. Älä nyt hyvä mies! Joku roti! Ai vitsi, toi tekee näin nyt silleen pahaa, mutta kun näkee, kun tosta niinku tippuu noita juttuja tonne alas. Ja kun tietää, tai kun sepä se, kun ei tiedä tarkalleen, että kuinka syvä se oikein on, mutta se on kuitenkin niin syvä, että jos tonne tippuu, niin siitä ei kyllä selviä. Sen sanon varmasti. Oliko tohonkin nyt ihan pakko oikeesti mennä? Nää on kyllä, kun kaverit kiipeä ilman mitään turvavaleita tietysti tonne ja... Ei tee hyvää, ei tee hyvää. Tää näyttää kyllä ihan hienolta. Ihan kuin joku liito-orava menis, mutta totta kai toi on ihminen tommonen... Onks toi joku liito-puku tai mikä toi oikein termi onka tolle? En mä tiedä, jos joku tietää, niin kertokaa ihmeessä. Mut tonnen liitäminen kuitenkin, se aika siistii kokeilla. Mutta... Toikin vaatii varmasti paljon opettelua, koska jos ei osaa, niin äkkiä liitää maahan kovaa vauhtia ja... Niin, sekä nyt ei kovinkaan hyvä juttu tietysti ole. Mut jos tolleen osais mennä, niin... Toi on kyllähän pirun siistiä, pakko myöntää. Tsiikatkaa nyt. Siinä Snipuksille uusi harrastus. Tuommoinen liitäminen. Älkää ihmetelkö, jos kohta ei tule enää videoita. Mä oon liitämässä vaan. Se on ihan fakta juttu. Vau. Wow. Siis kauan nää jaksaa oikein liidellä. Se väli menee korkeammalle, kun tulee ilma, tai niinku ilman ostaa tuota pukua ja tälleen. Sitten taas matalemmalle ja... Nyt ollaan kyllä aika varsin lähellä maata. Tossa on niinku joku ehkä puoli metriä metri maasta. Et toi vaatii jo taitoa oikeesti, että tossa ei sitten niinku räsähdä maahan yhtäkkiä. Edelleenkin liitämistä, mutta nyt vaan maisemat vaihtuu ja mennään lumisella jossain vuorella vissiinkin. Ja sitten vielä loppuun paluu takaisin NS-peruskiipeilyyn. Tai ei toi ihan normaalin ihmisen puuhaa missään nimessä ole, mutta kuitenkin toi ei ainakaan ole liitämistä. Toikin on niinku tosi simppeli toimenpide, niinku askelta vaan toisen eteen ja tälleen. Mut se just, että toi pudotus tekee tästä sen pahan periaatteessa. Kyllä mä sanon, että nää on hulluja tyyppejä, jotka kävelee tuolla. Ehkä jopa tavallaan hyvällä tavalla hulluja, kunhan ne vaan selviää, mutta... Ei tohon kyllä kaikki, minä mukaan lukien pystyis millään ilveellä. Mutta on noin maisemat kyllä siistejä noin korkealta, se on pakko myöntää. Kyllä kyllä, mut hei, tää video oli tässä. Ja samalla tässä oli Älä katso pois haaste 4. Oliko tää vaikea haaste? No periaatteessa ei nyt silleen loppupeleissä. Ollaan rehellisiä edelleenkin. Oikeesti semmoiset videot, mitä tekee pahaa katsoa, on kielletty YouTuben säännöissä, että ne on liiankin raakaa peliä siinä vaiheessa. Tai ehkä tää oli joillekin teistä paha jopa. Kuitenkin korkeita paikkoja, oli liitämistä. Hienoja klippejä oli ainakin, se on pakko myöntää, että niinku kyllä silmä lepäs osas näissä klipeissä varsinkin. Mut pakko kuitenkin nostaa hattua noille kiipeilijöille, että onhan toi hullu homma, mutta propsit kuitenkin rohkeudesta, että ei tohon kuka vaan pysty. Se on ihan täysin fakta. No mut hei, tää oli tästä tällä kertaa. Jos onnistuit haasteessa, droppaa tähän videon tykkäys. Tilaa kanava tosta alta, jos oot vielä uusi täällä. Se olisi kuitenkin ensi video siihen asti. Se ois moro! Yeah.
Yeah, I guess it's true that when they say the few will make it, and best believe in that category, I found a placement. This was never for the money or the payment, this was simply for respect, and I fuck you to those who hate it. I've seen people come and go, that's the crazy part, and even